Jos joukkue aloittaa pudotuspeliurakkaansa tältä ensimmäiseltä kierrokselta, niin pitkälle pääsy, se on pitkän tien takana. 15 kertaa on Ismo Lehkonen pelattu tällä systeemillä, että on pudotuspelien ensimmäiset kierrokset. Ja vain 4 kertaa näistä peleistä on ponnistettu välieriin asti. Espoon Blues 2 kertaa, IFK sekä Lukko kerran. Kuinka vaikeaa se on? No se on kyllä vaikeaa. Ensinnäkin siellä on ykkönen ja kakkonen vastassa. Ykkönen ja kakkonen, jotka on pelannut koko kauden aika laadukkaasti ja siellä on kärkiosaamista todella paljon. Sitten yleensä näillä joukkueilla on vielä lompakko kunnossa, eli tarkoittaa, että siellä on 5-6 kentälistä melkein miehiä. Ja sitten nämä, jotka on täältä niin sanotusti miniplayereista tulee ylöspäin, niin niillä on ollut tiettyjä vaikeuksia koko aika. On ollut ehkä loukkaantumishuoneita, on ollut ehkä pelitapaongelmia, on ehkä ollut rosterin vajausta. Ja sen takia, kun ne joutuu pelaamaan tässä matkan varrella vielä tämmöinen 2 peliä tai 3 peliä, niin ne kuluttaa näitä pattereita vähän lisää. Ja sen takia, kun ne tulee sitten siihen ensimmäiseen niin sanottuun paras 7 ottelusarjaan, niin se vaikeutuu se matka tosi paljon, että se laatu on siellä heitä vastassa niin kova. Espoon Blues on täräyttänyt aika hienon ennätyksen pudotuspelin ensimmäiseltä kierrokselta finaaleihin asti. Kausi oli 2010-11. Minkälaisesta jengistä silloin oli kyse? Miksi he pystyivät siihen? Mä muistan sen aika hyvin, koska siellä oli sattunut runkosarjassa kaiken näköistä, että se tulos ei ollut siellä runkosarjassa heille kauhean hyvä. Mutta kun pudotuspelit lähti menemään, niin ne rupesi saamaan kavereita terveeksi ja sitten ne roolitukset meni kohalleen. Ja sitten jokaisessa näissä ottelusarjassa, niin mä sanoisin näin, että vastapuoli tietyllä tavalla vähän muni ja hölmöili. Siellä oli vähän ulosajoja, siellä oli sitä ja tätä ja oli vähän vääriä eriä. Otettiin vähän ylimielisesti ja sitten se homma vaikeutui. Ja Espoon Blues käytti todella kylmäviileesti ne hyväksi. Eli mitä sä sanoisit, mitkä kaikki asiat siihen vaikuttaa, että pystytään niinkin monen pelin jälkeen nousta ylöspäin koko ajan? Sä et saa antaa väsymykselle sijaa. Ja sen yhden vaihdon merkitys on ihan oikeasti, se on valtava. Ja jos sä pystyt pääsemään vastapuolen ihon sisälle, puhutaan nyt altavastaista ja näitä, jotka tulee, niin käytä se hyväksi. Käytä se ja murjo oikein kunnolla ja älä anna niille saumaa nousta ollenkaan. Mä ensinnäkin muistan kaikki ne ottelusarjassa, mitkä me ollaan hävitty, kun ollaan oltu semifinaaleissa, mennyt paras 7, niin siellä on yksittäinen semmoinen tilanne, joka kääntää sen ottelusarjan toiselle.